No niin, nyt sitä on sitten suihkussakin käyty tuossa hetkenpäällä siinä Left 4 Dead 2 taas ja tollasta. Ja suihkussa on käyty tossa ja tämmöstä ja tätä. Tossa kävin kaupassakin. Mitäs kaupasta lähti matkaan? Ei sieltä lähtenyt ku... pari pulloa tällaista. Greippiä pari pulloa, greippi jostakin lonkeroa tänään, jos vetäis lonkeroa tänään, kun on kiniä tullu. Jos sitä vetäis tänään, sitten kattoo nyt sitten tossa ja sit mä otin tämmösen, sit otin sieltä ja sitten otin, totta kai piti ottaa sinappia, parasta sinappia mitä koskaan ikinä on, ei mitään, niinku tässä lukeekin. Se säilöntäaineeton. Onhan täällä tällästäkin sinappia, auran, jotain hiton saatanan auran sinappia. Mä en ole siihen sinappiin nyt tyytyväinen, niin. Mitäs sitten? Ei tässä sitten muuta tullut hommattua. No, noin ja sitten koppa koffia. Siinä oli mun ostokset tällä kertaa. Kaupassa tosta nopeasti. Jos sitä tänään ei vetelisi vähän sen lonkeroon aamariin, kun on tullut kiinni jää lahjoituksena. Kiitos vielä kerran lahjoituksesta. Pitäisikö sitä kohta, mä oon salattia syönyt ja kaksi leipää syönyt. Pitäisikö sitä kohta vetää sitten? Vai odottaa sitten kun grillataan vai vetäisikö riisifruttia naamariin tästä nyt? Tai sitten vetäisikö tällaisen riisifrutin naamariin kuin mustikkaan? Joo, varmaan sellaisen voisi tuosta nyt alkuun älkään syödä. Ja sitten kun päästään perunasalaattiin ja punajurisalatin kimppuun, niin se on kyllä hyvä. Ai. Kyllä. Ootan, että päästään grillaamaan. Ja mun pitää nyt tohon kohta laittaa vedet tuleen tohon. Mä laittelen kohta tohon vettä, niin saadaan vedet valmiiksi tohon. Ja sitten päästään grillaamaan. Ja täällähän on vain... tällainen ilma. Hyvää Jussia kaikille. Joku on käynyt juopottelemassa katolla. Missä se kohde nyt toi? Mikä se mukavampaa katolla juopotella? Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä, tähän.